Remo täällä ja tämä on Matka mestaruuteen osa 22. Aika pitkään menty ja nyt vasta kakkosdivarissa. Mä muistan viime vuonna oli yhteensä 23 episodia ja sit se oli siinä. Ja nyt mä en oo vielä päässyt edes tänne. Kyllä tää jotenkin vaan venähti, mutta pelataan tää tiimi vielä. Ei täällä oo mitään poikkeuksia tai siis muutoksia on tapahtunut edelliseen episodiin näin. Tämä on pysynyt aika lailla samana. Tuntuu ihan kivalta siellä, että mulla oli tämä kolmosketju YV:llä, niin kakkosketju tuntuu olevan niin kuin yllättävän hyvin käytettävissä koko ajan. Että se tuntui energiseltä ja Bjukstadkin teki siinä, näytti mahtinsa siinä lämärillä siinä edellisessä osassa myöskin. Mä nyt jatkan täällä samalla koostumuksella, että pistetään se Duchenne sinne alivoima-aloittajaksi, niin hyvä säästellä sitä sillä kautta, kun siellä on Kessler ja Duchenne alivoima-aloittajana. Ja mä nyt vaihdoin nää Tampaan nää pelaajat täällä, mutta ei kai se nyt niin suurta vaikutusta tuu tekemään. Joten lisätään tänne kakkosmaalivahti siihen asti, kunnes Dubnik saattaa alkaa tekemään jotain muuta kuin sen pitäisi tehdä. Ja tässä nyt ollaan siinä pisteessä, että kun se kakkosdivari alkaa, niin tässä nyt sitten pikkuhiljaa pelit taas kerran kovenee. Mitä sieltä voikaan tulla vastaan? 15 pistettä rajaa vaatiin. Ja se synnyttää sen, että kun tässä pitää pelata vähintään 8 peliä tässä kaudessa, niin 2 peliä per episodi vähintään ja 4 osaan jaettuna. Joten näin ollen, mennäänpä sitten. Ja NHL Divisionissa ensimmäiseen ottelun vastaanottuu Svante Knahl. Hutin lyhenne, sillä on David Backes, paras kokonaisuuksinen pelaaja ilman mitään kapteenikorttejakaan. Jahas, ja mulla on Rick the Dick. Normiasetukset, milloin mä tuun vaihtamaan ne takaisin, en täs tiedäkään. Ja näin Shattenkirkki tulee sieltä. Okei, okay. 2-1. Tää on tosi hyvä. Tää on tosi hyvä. Tästä näkee heti ensi alkuun, että tää on tosi hyvä pelaaja. Nyt on kyllä vähän semmonen paikka, että enpäs tiedäkään, miten tästä pystyy selviämään. Mä kyllä otin vähän treeniä tähän alkuun ihan vaan sen takia, koska tää oli näinkin. Eli pakko ottaa. Siinä! Bishop, kattokaa! Kotso on maali. Noniin, potti otti jäähän sit päälle vielä. Vitsi tää Nashilla on hyvät poke-checkit kyllä. Tuu vähän holtittomalta tää. Mä tiiän, että noin rystysnaipit kyllä menee. Tasaista peliä. Myersi. Oi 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 oi. Tyler Myers pamauttaa. Oi vitsi mikä tykki. Myersi eka maali. Missäköhän se olisi vapaana. Ohjausta. Koht menee. Ei oo totta mikä pukkarimaali. 0,3 sekuntia pakilla nousi. No, mun mielestä aika tasas loppujen lopuksi. Paskamaali. Ohi. Ei oo totta Nash. Mitä sä teet? Oliks toi ulos ajo? Nonni, ulos Nash. Kiva. Tästä ei tulla läpi. Hei. Oho, joudut ottaa boksiin. Oi ja sieltä paskamaali, näin se käy. Rebound taktiikka toimii. Kuka se edes oli? Ei, no niin tuleeks taas sieltä fikalla minuutilla? Oli kyllä aika lähellä. Mut 2-1 johdosta kolmanteen. Nää on kovia pelejä jo pikkuhiljaa. Kyllä mä tiiän, että tämmösen tasossa täijät, niin kyllä ne nyt siellä ykkösdivarissa pelaa kyllä pikkuhiljaa. Mut silti mä puolustan niin hyvin, että ei se saa niitä paikkoja. Ei, Bishop ottaa. Se saa highlightin, että se ei ole tehnyt paikoista. Joo, ei kun mitä? Aa! Mä oon ollut paljon aggressiivisempi joukkue ja sen kautta olen hallinnut peliä. Yllättävää, en oo nähnyt tommosta paljon aikaisemmin. Nyt mun on vyrrö, eiku hetkinen, toi on kyllä Kessler. Joo. Oho! Mitäs noi pitäis estää nyt sitten?
6.43 enää jäljellä. Oi, vitsi mitä tykkää täällä vedellä. 3.50 enää. Tässä tulee se viimeisen hetken momentumi vielä. Kattokaa vaikka. Maali tulossa. Kohta. Itsi, mä olin liian myöhässä siinä. Liikaa, ihan vähän. Puoli sekuntia taas, niin se käy. 1.33 jäljellä. Kyllä tää nyt on niin kova äijä, ettei tätä nyt näin helposti voiteta. Mä selvisin, sain pisteen. Aika huikeeta sinällänsä. Ei tarvi kantaa paineet. Jos tämmösiä ei tule enemmänkin vastaan, niin se olisi aina aika huono juttu, mutta toisaalta hyvä, kun tää on 15 pisteen divari, niin tässä nyt ainakin säästyy ainakin yksi peli sitten. Ei mennä. Kyllä se maali kohta tulee. Oi oi. Ei saa, en vaan. Ei vaan, niin ei se vaan sitten mennyt. Mä en oo saanut läpeä edes pitkään aikaa. Se ei tullut maaliin, se ois vaan niin, niin petänyt vetää semmonen kunnon rystyveivi siitä, mut nyt se äijä. Oho, terve faulkki. Nyt tää alkaa mennä jo surkukupaidaksi tästä, siis kyllä nämä pelit ansaitsee hävitä, jos ei noista paikoista saa sisään. Kyllä se on ihan fakta. Noin, sieltä voittoa, Justin Falk. Mahtavaa, loistavaa, uskomatonta, että mä voitin tän hullun aiheen. Taas se piste sit kyllä riittänyt, ei näitä mahiksia tuu niin paljon tässä. GG, tää oli jänskä peli. Kakkosdivari avautuu voitolla, kun ykköstähti on Kamaler Falk, Myers, kaikki mun maalintekijöitä. Se Myersin tykkisi ekassa edes kyllä. Joo. Kilvelle, Bishopille. Niin kyllä mun hommaa paljon vaikeutti se, että Nash lensi ulos. Sillä kauhean hyvä kurinotus sitten näköjään olekaan, mutta kyllä se siellä toimii. Täältä on löytynyt vastustaja. Pienen odottelun jälkeen hoki peluri 2-2. IFK-logolla kaikki ne päivineet. Se pelaa nyt EA Sportsin paidolle. Mutta sillä on joku koriperi siis. Ei olisi kapteenikortteja tai mitään. All Star tiimi siis, oho moi moi. Seuraava potilas. Pena 1997, Ponkala Flames. Oho, toinen putke. Seuraava potilas. Nanosonic 626, Sibrnsk 54. Tai joku venäläinen, se ei kyllä tiedä mua. Siltä löytyy sieltä Vladimir Tarasenko, Venäjän ammattitaidolla. Mutta sillä on joku Ilveksen paita, no se vähän sekoittaa pakkaa. Aina taktikoit voi laittaa tässä. Jee. Kamleri Anisimov. Oho. Koittaa jyrää jollain Anisimovella. Koittaa XL tunkautua selustaan. Koittaa nollakulmasta vetää. Kamaleri, otas nyt syötöt haltuun. Ei noin pelata. Nonni, se on maali. Paitsi että hehehe, Raili. Okei, Vantaimerelle siis mennään. Ja jollain ihme vanhan aikaisella. Tää näyttää tosi nopealta täten peli. Mutta loppujen lopuksi mä kyllä uskon, että mä pystyn sijoittumalla hoitaa tämän puolustuksen. No, mitäs tää nyt oikein tapahtuu? Tää on kyllä aika kova karvaa. Rick Nash! Ottakaa nyt rankkari siitä. Okei, nyt tulee rankkari. No niin, nyt pitäis, mitäs pitäis tehdä? Mä tiedän. Tolppa. Noin, ja 1-0 sieltä, Radim Gurbatov. Halli on hiiren hiljaa. Nyt tulee legit peli. Sain karvaamalla kiekon. Lindholm on nopeampi. Ei se nyt kyllä hallille pitänyt mennä, mutta ihan sama. Tää tuntuu paljon helpommalta kuin se edellinen, vaikka tää onkin kovempi karvaamaan mun mielestä. Mut mä oon tottunut siihen kovaan karvaukseen alemmissa divareissa jo. Nytkin tää vaan koukkii itsellensä XL jäähy. Ja sitten hyökkäykseen! Nyt alkaa jo kyrsii tää, ei ne vaan mee. Nyt on kyllä taas tuuri. Ei oo totta, 5-3.
en mä vaan osaa niinku tehdä näistä. En mä vaan saa nyt millään. Noin, Regnash! Oho, 2-0. 2-0, 2-0, ihan hyvä. Hyvä tulos, paljon parempi kuin edellisessä. Se oli 1-1, se oli paljon kovempi ajatus. Näkee, että se on kuitenkin aika tasaista loppujen lopuksi. Mulla oli 1-3 YV, siis toi on brutaalia. Paskamaali. Mun taas ongelmia, miten mä ton mikin oikein asettasin tossa, mutta no joo. Silloin joku Panarin, kun on Venäjän maajoukkue siellä. Hoho. Maali, ei siis, mitä mä teen? Tätä vastaan kun päästään maaliin, niin nonni. Alivoimallakin vielä. 3-1 ei tullut turvalliselta, kun on niin paljon paikkoja, että siis ei näin, ei näin. Siis juman kautta nytkin. Huhu, just näin. Aivan urpo kiekon menetys. Ota se nyt haltuun sieltä. Botti kampitti läpiajosta. Sitten ihmetellään, miten tuo ei mennytkään. Nyt tulee kyllä rankkari. Joo, nyt kyllä voitetaan lämäriä. Maali. Piukstaan lämärillä. Tää on kyllä ihan aseeton tää äijä, kunhan mä vaan jaksasin pelata niinku silleen järkevän olosta peliä. Neljä, kaksi, kahden erän jälkeen turvallisen tuntusta itse asiassa tässä vaiheessa, kun mä nyt otin tän pelin taas haltuun. Eroakin alkaa syntyä. On tää kyllä hullu äi. Joo, lisää hyveitä. En oo kyllä pystynyt yhtään rankaseen näistä. Mitäs nyt tapahtuu? Kummalla meni poikki? Mulla vai sillä? Jummalla kummalla kyllä meni poikki. Mä oon yhä onlineissa. Toi oli kyllä semmonen epätodennäköinen tilanne, että kyllä se voi nyt tällä kertaa olla myös multa poikki. No, mennään ihmettelee sitä tonne päävalikon puolelle. Ei tullut mulle. Tuli sille. Tämä oli matkamestaruuteen osa 22, myös nähtävästi toinen voitto tuli ilmatteeksi, toinen voitto tuli kovan työn jälkeen. Ja näistä asetelmista jatketaan kakkosdivaris osa 2/4.